Ja seuraavaksi esiintyy Koillis-Savon nouseva voima. Ja Koillis-Savon nouseva voima niin on perustettu 1981. Ja viimeisen keikka heitettiin niin 1986. Ja esittelisin tässä meidän yhtyeen. Minähän olen laulusolistina tässä bändissä, Pasi Venäläinen. Ja seuraavana esittelen meidän basistin Esa Pitkänen. Ja seuraavaksi kitaristi Ari Pekkonen. Ja meidän tämänhetkinen rumpali Pesa Pekkonen. Ja taustalaulajina meillä on täällä Minna Taskinen. Ja alkuperäisen kokoonpanoon kuuluva Eero Pirskanen soittaa ainakin tämän viimeisen biisin mielessä. Ensimmäinen soitamme Raavi pintaa syvempää. Vuodelta jotain. Vuodelta 85. Yeah.
sinut jakaassa. Ja nämähän biisit yleensä kuvaavat sellaisia henkkohtaisia olomuotoja ja olotiloja, mitkä sillä hetkellä vallitsivat omassa mielessä. Hyvin patoutunutta ja turhautunutta mielentilaa. Minua rakastat, vaikka siitä on aika.
Don't be fooled.